esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan, jolla perustuslakivaliokunnan ja hallintovaliokunnan annettava lausunto. Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, värderade talman. Nyt annetulla esityksellä on tarkoitus selkeyttää yksityistä pysäköinnin valvontaa koskevaa oikeustilaa, joka on ollut varsin epäselvä. Esitys toteuttaisi myös hallitusohjelman kirjausta siitä, että yksityisestä pysäköinnin valvonnasta säädetään laki. Den nuvarande situationen gällande privat parkeringsövervakning är rättsligt oklar och därmed ohållbar. Syftet med detta förslag är att skapa klarhet i rättsläget i enlighet med de linjedragningar som grundlagsutskottet gett. Esityksessä ehdotetaan muutettavaksi pysäköinnin valvonnasta annettua lakia ja säädettäväksi uusi laki pysäköinnin valvontaa luvasta ja valvonta-avustajista. Esityksen mukaan kunnallinen pysäköinnin valvoja ja poliisi voisivat käyttää pysäköinnin valvonnassa yksityisellä alueella tai maastossa apunaan sellaista luonnollista henkilöä tai oikeushenkilöä, jolla olisi aluehallintoviraston myöntävä pysäköinnin valvontalupa. Avustamiseen vaadittaisiin alueen omistajan tai haltijan suostumus. Esimerkiksi viranomaista pysäköinnin valvonnassa avustavalla yrityksellä tulisi näin ollen olla toimilupa, kunnan tai poliisin myöntämä valtuus sekä suostumus alueen omistajalta. Yksityisillä, siis pysäköinnin valvontaluvan haltijalla ja tämän palveluksessa olevalla valvonta-avustajalla, ei olisi itsenäistä toimivaltaa päättää pysäköintivirheiden seuraamuksista. Valvonta-avustaja toteaisi pysäköintivirheen ja pysäköinnin valvontaluvan haltija tekisi sen perusteella kunnalle tai poliisille esityksen seuraamuksen määräämiseksi. Viranomainen päättäisi esityksen perusteella seuraamuksesta, pysäköintivirhemaksusta, kirjallisesta huomautuksesta tai toimenpiteistä luopumisesta. Valtio tai kunta saisi yksityisten esityksestä määrätyt pysäköintivirhemaksut. Viranomainen voisi maksaa pysäköinnin valvonnassa avustavalle korvausta. Tästä ei ehdoteta erityistä säännöstä, mutta asiasta voitaisiin sopia. Myös kiinteistön omistaja voisi maksaa avustajalle korvausta. Esityksellä pyritään siis järjestämään yksityistä pysäköinnin valvontaa koskeva lainsäädäntö niin, että se täyttää perustuslaista johtuvat vaatimukset. Nyt annetun esityksen lähtökohtana on perustuslakivaliokunnan lausunto keväältä 2011. Lausunnossa valiokunta katsoi, että pysäköinnin valvonta on merkittävää julkisen vallan käyttöä, eikä sitä sen vuoksi voida antaa yksityisen tehtäväksi. Lausunnon mukaan on olennaista rajata yksityisten toimivaltuuden pysäköinnin valvonnassa niin, että yksityinen toiminta on vain viranomaista avustavaa ja täydentävää. Toiminnan tulee lisäksi lausunnon mukaan olla viranomaisen kontrollissa. Keskustelu, edustaja Kataja. Arvoisa puhemies. Tämä on tänään toinen merkittävä esitys, jonka osalta olen ollut aikana aktiivinen. Vuonna 2007 tein tästä yksityisestä pysäköinnistä ja pysäköinnin valvonnasta lakialoitteen. Sellaisen lakialoitteen, joka olisi toteuttanut nuo ministeri Henrikssonin äsken esille tuomat tavoitteet, joita tällekin lakiesitykselle, minkä hallitus on asetettu. Sen sijaan olen toisin kuin tuossa edellisessä kohdassa, jolloin käsiteltiin tuota pikavippikysymystä, niin tässä esityksessä hallitus ei ole kylläkään onnistunut lainkaan yhtä hyvin. Tarkoitushan olisi yksinkertaistaa menettelyä, jolla sellaisissa tilanteissa, joissa vaikkapa yksityismaalla olevat pelastustiet tai yksityisen hallussa olevat parkkipaikat
tai liikekeskusten parkkipaikoilla olevat perheille tai invalideille tarkoitetut paikat ovat väärinkäytettyjä ja haittaavat muiden ihmisten toimintaa tai näin pysäköinti, luvaton pysäköinti haittaa muiden ihmisten toimintaa. Nyt menettely säädetään riippuvaiseksi kuntien toiminnasta. Kunnat etukäteen antavat suostumuksensa siihen, että joku yksityinen palvelu, että sääntöjä noudatetaan, ja sen jälkeen sitten kunnat myös huolehtivat täytäntöönpanosta omalla tavalla. Ja tämä on täysin käsittämättömällä tavalla nivottu yhteen julkisen vallan käyttämisen kanssa. Moite ei suinkaan kohdistu hallitukseen, vaan perustuslakivaliokuntaan viime vaalikaudelta. Perustuslakivaliokunnassa tuolloin kuultiin asiantuntijoita, joiden näkemykset tuo mietintö perustui. Mutta käytännössä kaikki asiantuntijat olivat julkisoikeuden asiantuntijoita, sopimusoikeuden asiantuntijoita. Perustuslakivaliokunnassa ei kuultu, ja ehkä instituution luonnekin on sellainen, että asioita lähestytään pikemminkin teoriasta kuin käytännön elämästä käsin. No onneksi korkein oikeus tulkitsi jo aikaisemmin, että kyse on tosiasiassa tässä yksityisessä pysäköinninvalvonnassa sopimusoikeudesta. Ja näin tämän sisältöisen lakiesityksen tein itsekin aikanaan. Eli nimenomaisesti olisi ollut syytä ja olisi yhä syytä todeta, että sopimus voi syntyä sillä, että henkilö hyväksyy tarjouksen pysäköidä tietylle alueelle sillä, että todella pysäköi ajoneuvonsa tulevalla. Ja siitä seuraa tietyt sopimuksen kuuluvat velvollisuudet. Ja jos noita velvollisuuksia rikotaan, niin siitä seuraa myös sopimussakko. Aivan kuten monessa muussakin sopimuksessa on sopimussakko tai viivästysseuraamus tai vahingonkorvaus. Tämä laki on äärettömän byrokraattinen ja monimutkainen, mutta ymmärrän, että perustuslakivaliokunnan kanta on tässä huomioon. Kun korkein oikeus oli antanut tuon maalaisjärkeen perustuvan ja sopimusoikeuteen perustuvan kantansa, niin yksityiset henkilöt valittivat tai pyysivät korkeammalta oikeudelta purkua tuohon ratkaisuun sillä perusteella, että kyse olisi merkittävästä julkisen vallan käytöstä, kun perustuslakivaliokunta näin kerran oli todennut. Mutta korkein oikeus totesi, että tuollaista purkuperustetta ei ole, kyse ei ole selvästi väärän soveltamisesta, ja jo uudesta, siis toisen kerran totesi, että kyse on sopimusoikeudesta. Siksi on hieman nurinkurista, että nyt toimiva korkeimman oikeuden kahdella eri ratkaisulla vahvistama sopimusoikeuden menettely säädetään byrokraattiseksi ja erittäin monen mutkan kautta toimivaksi. Edelleen olen sitä mieltä, että huomattavasti selkeämpää on säätää nimenomainen pykälä oikeuston lakiin siitä, että sopimus voi syntyä myös ajoneuvon pysäköimiseltä tietylle alueelle. Edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, itse olen perustuslakivaliokunnan kannalla, eli perustuslakivaliokunnan mielestä on kyse merkittävästä julkisen vallan käytöstä, ja olen täsmälleen samaa mieltä, ja sitä taustaa vasten lakiesitys, eli pysäköinnin valvonta kestää julkisen vallan hoidossa, se on äärimmäisen tärkeä asia. Apulaisia, kuten esityksessä todetaan, niin voi tietenkin käyttää siinä matkassa mukana.
Tämä on tämä yksityinen pysäköintivalvonta. Tämä on samalla tavalla uusi uudehko toimiala kuin tuossa äskeisessä pikavippikeskustelussa esillä olleet yritykset. Ja kyllä sitä yhteiskunnan toimesta mielestäni pitää myös siitä ne pelisäännöt sinne luoda. Aikahan tässä nyt on vähän mennyt, kun korkein oikeus ja sitten perustuslakivaliokunta asia on käsitellyt, mutta yhtä kaikki se on mun mielestä menossa tällä hetkellä lakiesityksen mukaan erittäin järkevä ratkaisu. Tämä uusi laki selkeyttää tätä oikeustilaa ja parantaa kansalaisten oikeusturvaa. Ja kyllähän se niin on, että tämä sakon antaminen on merkittävää julkisen vallan käyttöä ja ainoa keino mielestäni varmistaa toiminnan yhtenäisyys, nimenomaan yhtenäisyys koko maassa, on antaa se julkisen vallan hoidettavaksi, kuten lakiesityksessä todetaan. Erinomainen lakiesitys ja kyllä tällä yksi epäkohta Suomesta varmasti saada ainakin osittain pois. Edustaja Pelko. Arvoisa puhemies, yksityisen pysäköinninvalvonnan tilannehan on ollut jo pitkään sekava, kuten ministerikin aiemmin totesi. Milloin sakkolaput on maksettu tunnollisesti, milloin sitten revitty palasiksi vailla aikomustakaan maksaa niitä, ja myös alalla toimivien yritysten toiminnan lainmukaisuus on ollut epäselvää. Viimeksi eilen ja tänään olemme saaneet seurata uutisia Helsingin käräjäoikeuden tekemästä päätöksestä, jonka mukaan yksityishenkilön on maksettava yksityisen pysäköinninvalvontayrityksen hänelle osoittava valvontamaksu. Ja päätöksen myötä hän 40 euron pysäköintivirhemaksusta maksusta muotoitui oikeudenkäyntikulujen myötä noin 6000 euron suuruinen lasku. Ja on korkea aika, että hallitus vihdoin puuttuu tähän asiaan. Ja lakivaliokuntaan saamme vielä asian käsittelyyn. Ja tärkeintä on se, että epäselviä pysäköintivirhemaksukiistoja enää Suomessa pääsisi syntymään. Edustaja Piirinen. Arvoisa puhemies, olin viime kaudella itse perustuslakivaliokunnassa, kun tätä asiaa käsiteltiin. Ja tähän se, minkä edustaja Kärmäkin toi esille, töppäsi tähän julkisen vallan käyttöön. Eli siitä oli hyvin pitkälle. Ainakin niitä asiantuntijoiden mielestä kysymys, ketä kuultiin valiokunnassa. Ja silloin oli myös tämä asia, että korkein oikeus on käsitellyt asiaa toiselta kannalta. Tässä on kaksi eri näkemystä ja sen takia, että tämä nyt sitten yritetään pikkuhiljaa viedä eteenpäin. Tästä tulee minunkin mielestä byrokraattinen, mutta jollakin tavallahan tämä on kuluttajakin suojavaltava tämä lain, että tässä varmistetaan kumminkin sitten poliisin tai tämän kunnollisen pysäköinninvalvonnan tai itse haltijan kautta tämä, että tämä on oikeudenmukainen tämä pysäköintivalvontamaksu. Ja jos tämä selventää tilannetta, niin tämä on ok, mutta oletan, että tästä tulee vielä kimurampi, että tätä joudutaan vielä korjaamaan tulevaisuudessa. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, hallituksen esitys on sinänsä hyvä, että nyt saadaan tämä villi pysäköintivalvonta kuriin ja myös osittain keinottelu, minkä sen ympärillä on syntynyt. Nykyinen pysäköintivalvonta yksityisten toiminnan on aiheuttanut paljon määräautelijoiden ja kuljettajien keskuudessa ja se tapa, millä kunnat yleensä on päässyt eroon siitä ongelman pysäköinnistä omistamalla kiinteistöllä on ollut vähän liian yksioikoinen. Ollaan ulkoistettu ongelmat yritykselle, joka ei välttämättä noudata hyviä tapoja laisinkaan. Käyn ihmettelemään sitä edustaja Kataisen esitystä siitä, että nykyisen kaltaisesta sopimuksen syntymisestä ajoneuvon pysäköinnistä, eikö se ole juuri se, mistä me halutaan päästä eroon? Ja kokoomus, tai jotkut kokoomus, sen edustajat haluaisivat nähtävästi pitää tämän kaltaisen sopimuksen syntymisen edelleen yksityisissä kiinteistöissä, koetaan siihen sakottaa ajoneuvon omistaa siitä, että ei noudata tällaista kylttisopimusta. Tämähän johti aikanaan siihen tämän kaltainen sopimuskikkailu siihen, että jotkut autolle raittoivat tuulilasiin ilmoituksen, jos kiinnität tähän jonkun lapun, niin minä velotan siitä 40 euroa. Ja tämän kaltainen niin kuin lainausmerkeissä vitsin heitto syntyy siitä, koska tämä koettiin niin epäoikeudenmukaisena tämä sopimuksen syntyminen tämmöisellä ilmoittelun tavalla.
Ja toivon, että hallitus pitäisi kiinni tiukasti niistä tavoitteista, mitä tässä lakiesityksessä on, eikä jousta käsittelyssä mihinkään lievempään suuntaan. Tai vastoin pitää kiinni siitä, että kunnat edelleen perivät nämä maksut jatkossakin ja tekevät sitten jo taustavia toimenpidesopimuksia yksityisten kanssa, jos on tarvittu. Kiitos. Edustaja Katara. Ja arvoisa puhemies, tämä perustuslain taakse piiloutuminen on minusta aika käsittämätöntä. Tuntuu, kun meillä olisi perustuslaillinen oikeus pysäköidä väärin. Ja kenenkään tarvitse jättää autoa välttämättä siihen hätätien keskelle tai sinne marketin perheparkkiin, jossa ei sitä perhettä ole mukana, tai edustajan varaamolle parkkipaikalle tuonne parkkihalliin. Vaan kyllä kyse on siitä, että sääntöjä on syytä noudattaa. Ja jos sääntöjä ei noudata, siitä seuraa sanktio. Kyllä minua harmittaa ja yhtä lailla se julkisen pysäköinninvalvojan jättämä maksulappu, joka esimerkiksi viime viikolla sain, kun ei ollut kiekkoa, vaan jätin kulkärkikynällä saapumisaikani paperilapulle ja se ei tälle tarkastajalle kelvannut. Mutta kun en näitä sääntöjä noudattaa, niin se vaan on hyväksyttävä. Mitä tulee siihen, etteikö voitaisiin näitä pelisääntöjä tarkentaa ilman, että säädettäisiin tällainen äärettömän byrokraattinen monimutkainen menettely, niin nimenomaan sillä, että oikeustoimilakiin olisi kirjoitettu yksi pykälä lisää, oikeustoimilaki siis käsittelee sitä, miten sopimus Suomessa syntyy, olisi kirjoitettu yksi pykälä siitä, että näin sopimus voi syntyä. Samalla olisi otettu kantaa siihen, että mikä on kohtuullista, kohtuuttomia ehtoja Suomessa ei oikeustoimilain mukaan sallita, ja lain perusteluissa olisi hyvin yksityiskohtaisesti voitu käydä läpi se, että mikä on kohtuullinen sanktio, mikä on se menettelytapa, millä sopimus syntyy. Ja kaikelta täältä ylimääräiseltä kiemuralta ja oikeastaan kunnan, voisiko sanoa, mielivallasta sen suhteen, että annetaanko tämä mahdollisuus yksityiselle valvojille vai ei, olisi päästy jo. Ja nyt kuuntelemme ministerin vastauksen, Arvoisa puhemies, on mielenkiintoista kuulla, että tässä salissa arvostellaan perustuslakivaliokuntaa. Tällä esityksellä halutaan nyt nimenomaan selkeyttää tätä pysäköinnin valvontaa koskevaa oikeustilaa, koska se on epäselvä. Ja pohjana on perustuslakivaliokunnan keväällä 2011 antama yksityistä pysäköinnin valvontaa koskeva lausunto. Meillähän ei ole perustuslakituomioistuinta Suomessa, vaan meillä on perustuslakivaliokunta, joka tulkitsee meidän perustuslain. Ja hallituksen, myös eduskunnan, on syytä noudattaa perustuslakivaliokunnan antamia lausuntoja ja mietintöjä. Lausunnon mukaan pysäköinnin valvonnan antaminen muulle kuin viranomaiselle edellyttäisi muun muassa voimakkaamman viranomaiskontrollin turvaamista. Lisäksi sääntelyn on lausunnon mukaan täytettävä perustuslain 124 pykälästä johdetut vaatimukset asianomaisten henkilöiden sopivuudesta ja pätevyydestä. Toiminnan asianmukaisuudesta huolehtimiseen tarvitaan toimilupamenettelyjä ja viranomaisille mahdollisuutta puuttua mahdollisiin virheisiin ja puutteisiin toiminnassa. Niin ikään perustuslakivaliokunnan lausunnon mukaan on olennaista rajata yksityisten toimivaltuudet niin, että niiden osuus pysäköinnin valvonnassa jää viranomaistoiminnan suhteen alustavaksi. Itsenäistä päätösvaltaa määrätä pysäköintivirhemaksuja ei yksityiselle voida osoittaa. Ehdotuksessa on pyritty osoittamaan yksityisille sellaisia tehtäviä, joita niille perustuslain mukaan voidaan antaa. Ja juuri tähän tämä esitys perustuu, eikä mihinkään muuhun. Eli hallitus antaa nyt sellaisen esityksen, jonka ainakin meidän mielestä täyttää perustuslakivaliokunnan edellyttämät reunaehdot. Ja
Sitten jää nähtäväksi, onko tämä monimutkainen vai ei. Mutta se laki, mitä me tässä esitetään ja mitä minä esitän oikeusministeriön, niin se pitää olla sellainen, että se täyttää myös ne reunaehdot, jotka perustuslakivaliokunta on tässä talossa antanut. Ja vastauspuheenvuoro, edustaja Katainen. Arvoisa puhemies, jotta ei syntyisi sitä käsitystä, että olisin arvostanut perustuslakivaliokuntaa instituutiona, niin haluan sanoa, että on juuri näin kuin ministeri Henriksson totesi, että perustuslakivaliokunta tulkitsee perustuslakia ennakolta käsin. Sen sijaan jälkikäteinen valvonta perustuslainkin osalta meillä on tuomioistuimilla ja korkein oikeus on ottanut kantaa yksiselitteisesti siihen, että sopimus voi syntyä tällä tavalla auton pysäköimisellä ja siihen liittyvät ehdot hyväksymällä. Ja vielä tuon perustuslakivaliokunnan asiaa koskevan pohdinnan jälkeen on todennut, että ei ole tulkinnut Suomen lakia perustuslaki mukaan lukien väärin. Ja näin ollen uskallan pitäytyä siinä kannassa, että perustuslakivaliokunta ei ole pohtunut riittävän monipuolisesti myös sopimusoikeuden näkökulmasta tätä koko kysymystä, vaan sen on tehnyt korkein oikeus. Vastauspuheenvuoro edustaja Piirainen. Arvoisa puhemies, muistelin, että ministeri oli myös perustuslakivaliokunnassa tämän kyseisen lakiesityksen käsittelyaikaan, ja tämä oli just näin, että julkisen vallan käyttö kuului, ja se tuli sieltä, ja jos perustuslakivaliokunta on jotakin lausunut, niin kyllä meidän täytyy sitä päätöstä kunnioittaa. Niin kuin vähän ihmetystä enemmän kuin nostanut se, että onko korkeammalla oikeudella mahdollista kävellä perustuslaki, eli tässä on nyt sitten, onko tässä seuraava askel, että perustetaan perustuslakituomioistuin sitten, että se katsoo, että kuka tässä on oikeassa. Mutta vielä sen totean, että omassa kotikunnassani niin kunnallinen pysäköinninvalvonta hoitaa myös yksityisen ja he ovat tehneet sopimuksia. Toimii todella hyvin. Kaikki ovat tyytyväisiä. Kiitos. Ja sitten edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies. Vastauspuheenvuoro. Kyllähän tästä näyttää ideologinen keskustelu syntyvän jonkun verran, että onko perustuslakivaliokunta vahvempi vai korkein oikeus vahvempi. Edelleen käsin pitäydyn niissä puheissa, joita äsken puhun, eli kyllä perustuslakivaliokuntaa tässä asiassa sopii, tai tässäkin asiassa sopii myöskin kunnioittaa samaa mieltä kuin edustaja Piirainen tuossa äsken. Ja kaiken kaikkiaan, kun tätä lakiesitystä nyt on tutkinut, niin siis kyse uudekohta toimialasta, jonka pelisäännöt pitää ihan oikeasti selkeyttää. Ja näin tämä tähtää, siihen voi tulla jotain byrokratiaa vähän lisää, mutta kaikissa hyvissä asioissa on myöskin byrokratiaa. Ja silti tämä sallii erinomaisella tavalla yksityisen liiketoiminnan, ja se on erinomainen asia, koska lisää liiketoimintaa tähän Suomen maahan tarvitaan. Ja kuitenkin niin, että tämä kestää lainsäädännön ja yhteiskunnan hyppysissä, julkisen vallan hyppysissä, ja mahdolliset nämä omat kukat eivät sitten pääse niin paljon tässä rehottamaan. Vastauspuheenvuoro edustaja Niin. Arvoisa puhemies, kyllä mielestäni perustuslakivaliokunnan tehtävä on huolehtia siitä linjauksesta, mikä on julkisen vallan tehtävä ja mikä ei. Tästä on nyt kysymys, että turha sitä kätkeytyä sinne korkeimman päätökseen tässä asiassa. Olisin vielä halunnut mainita edustaja Katajalla siitä, että tokihan virhemaksusta pitää joku rangaistus suorittaa ja sitä pitää pystyä valvomaan. Näinhän me tullaan toimimaan jatkossakin. Eihän tämä poista sitä mahdollisuutta. Esimerkiksi Kiinteistöliittohan itse sanoi tässä, että he haluavat myös sitä, että pysäköinninvalvontaan tulee luovaraisuutta, mutta he pelkäävät sitä, että enää kukaan ei valvo heidän kiinteistöllään, kun ei saa sitä korvausta. Mutta tämä lakiesitys ymmärtääkseni mahdollistaa sen, että kaupunki voi tehdä sopimuksen myös kiinteistöyhtiöiden kanssa, tai tulisi ainakin mahdollistaa se, että he voivat esittää sitä rangaistusmaksua kaupungille, ja he itse pystyvät valvomaan kyllä omia kiinteistöjä. Ja sitten puhujalistaan, edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, jatkan vielä tästä, että nythän tämän
lain valmistelussa olisin ministeriltä kysynyt sitä, että kun kunnat pystyvät maksamaan siitä pysäköinnin valvonnasta myös tuolla korvausta yrityksille tämänkin jälkeen, kuten ainakin Vantaalla tällä hetkellä yksityiset yritykset saavat itse pitää kokonaisuudessaan sen tuoton, ja ne virhemaksu kirjoittavat, ja se mielestäni ei ole kyllä hyvä linja, että he saavat niin paljon käyttää julkisen vallan oikeuksia itse kirjoittaa sakoja, mitä koko rahasumma. Nyt ne kaupungit joutuvat ja poliisi päättämään siitä, mitä on kenenkin kuuluu, mutta olisin ministeriltä vielä kysynyt sitä, eikö ole näin, että Kiinteistöliitto on turhaan huolissaan siitä, etteivät he enää pysty valvomaan laitonta pysäköintiä, eikö periaatteessa tämän lainvalmistelun kautta pystytä mahdollistamaan niin, että siellä kiinteistössä on joku nimetty henkilö, joka pystyy tämän huomautuksen kirjoittamaan, esittää kaupungille virhemaksun kirjoittamista, vai onko niin, että tällaista mahdollisuutta ei jää näille yhtiöille? Edustaja Katari. Arvoisa puhemies, keskustelu aidasta ja seikaista jatkuu edelleen. Perustuslakivaliokunta otti kantaa aitaan siihen julkiseen valtaan ja siihen, että kenellä on oikeus jakaa sakkoja. Korkein oikeus otti kantaa seikäisiin siihen, miten sopimus voi syntyä ja minkälaiset seuraamukset sopimuksen rikkomisesta on suomalaisessa oikeuskäytännössä yhä olemassa. Ja korkein oikeus on Suomessa ylin laillisuuden ratkaisija. Tämä ongelma ei edelleenkään poistu tässä esityksessä. Yksinkertaisempaa olisi ollut todeta, että se korkeimman oikeuden valitsema linjaus siitä, että sopimus syntyy tällä mekanismilla ja siitä voi tulla tietty seuraus. Se on suomalaista oikeuskäytäntöä ja toimivaa oikeuskäytäntöä. Silloin edellisellä kierroksella, kun tätä lakia yksityisestä pysäköinninvalvonnasta yritettiin säätää, niin perustuslakivaliokunta ei pohtinut sitä sopimusoikeudellista syntymekanismia riittävän tarkasti, vaan käsitteli asiaa aivan kuten siellä tullut asiantuntijat toivat esiin julkisoikeudellisesta näkemyksestä tai lähtökohdasta. Asiantuntijat tarkastelivat asiaa yksipuolisesti. Sen uskallan sanoa. Mutta korkein oikeus joutuu kaikki nämä erilaiset näkemykset suomalaisesta laista ja myös suomalaisesta perustuslaista sovittamaan yhteen. Ja on tullut siihen tulokseen, että sopimusoikeudellisesti nämä mekanismit, joita on käytetty ja niitä siellä oikeudessa tutkittu, niin näin voidaan toimia. Edustaja Mäki. Arvoisa puhemies. Todellakin lainsäädännöllisesti olisi hyvä, että tähän asiaan syntyy joku selkeys. Nythän tämä asia on katastrofaalinen, kun ei oikein tiedetä, mikä on lain mukaan oikein ja mikä on toisaalta periaatteiden mukaan oikein. Se asia, minkä edustaja Kataja tässä keskustelussa on nostanut esiin, tämä sopimusoikeudellinen näkökulma, on erittäin varteenotettava. Ja toivon, että tässä eduskuntakäsittelyn aikana viimeistään tämäkin lakiesitys perataan perin pohjin. Ja jos näyttää siltä, että tämä ei selkeytä tilannetta, niin sitten asia korjataan ja tarkistetaan vielä. Mutta toivon, että viimeistään tässä eduskuntavaiheessa asiasta voidaan katsoa kaikki nämä puolet niin, että syntyy lainsäädäntöä, joka auttaa tilanteeseen, joka tällä hetkellä on ongelmallinen. Edustaja Koski. Arvoisa puhemies, eduskunnan ja perustuslakivaliokunnan puolesta täytyy tervehtiä tyydytyksellä ehdotusta, joka on tuonut niiden ongelmien paikkaamiseksi ratkaisuehdotuksensa, joita edelliskaudella tehdyn lakiesityksen ympärillä havaittiin, ja joita ongelmia myös on aiheutunut tästä korkeimman oikeuden tulkintalinjasta. En ole samaa mieltä edustaja Katajan kanssa, että edellisen vaalikauden perustuslakivaliokunta olisi jättänyt huomiota tämän rakennusoikeuksien konstruktion. Kyllähän sitä siellä arvioitiin, mutta nähtiin juuri nämä julkiseen vallankäyttöön liittyvät kysymykset merkittävämmiksi kuin sitten tämän sopimusoikeudellisen vapauden tehdä myös sanktiojärjestelmiä. Ja
oikeastaan niiden suuntaviittojen pohjalta, joita tuolloisesta lausunnosta on voitu hakea, niin hallitus on sitten tätä valmistelua tehnyt. Perustuslakivaliokunta tulee tutkimaan tarkasti myös tämän mallin ja käymään sitä asiantuntijakuulemiset ja antamaan sitten oman mielipiteensä erikoisvaliokuntien käyttöön. Uskon, että tällä kierroksella tulee ihan hyvää lainsäädäntöä jälkeen. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, olin tuolla tekemässä muita töitä, mutta nyt täällä tultiin niin tärkeän ja mielenkiintoisen keskustelun aiheeseen, etten voinut, kuten sanotaan, mieltäni malttaa ja saanut osaltanikin osallistumaan tähän keskusteluun. Kyse on perustuslakivaliokunnasta ja sen tulkintalinjoista. Minun mielestäni on selvää, että perustuslakivaliokunta tulkitsee perustuslakia ja tässä roolissa sen tulkintoja tulee kunnioittaa. Tämä ei kuitenkaan sitä merkitse, ettemmekö me voi käydä keskustelua perustuslakivaliokunnan tulkintalinjoista, eikä voi sitä merkitä, ettemmekö me tässä keskustelussa esittämillämme kannanotolla voisi pyrkiä vastaisen varalle perustuslakivaliokunnan tulkintalinjoihin vaikuttamaan. Olen itse tässä salissa useamman kerran ja useamman asian yhteydessä arvostellut perustuslakivaliokunnan tulkintalinjauksia siitä, että ne tulkitsevat meidän perustuslakiamme liian tiukasti, liian ahtaasti. Ajankohtaisena esimerkkinä mainitsen tästä esimerkiksi yksityisyyden suojatulkinnan. Me kauhistelemme tänä päivänä sellaista traagista tapahtumaa, kun 8-vuotias tyttö surmattiin omien vanhempiensa toimesta, ja me hämmästelemme sitä, miten tieto ei paremmin kulje viranomaisten välillä. Samanaikaisesti perustuslakivaliokunta on asettanut erittäin tiukat edellytykset tietojen luovuttamiselle viranomaisten välillä, vaikka nämä viranomaiset molemmat ovat salassapitovelvollisia. Herra puhemies, käsittelen nyt perustuslakivaliokuntaa instituutiona, en sitä, kuka sitä milloinkin johtaa ja ketä siellä milloinkin on ollut puheenjohtajana. Nimittäin viime vaalikaudella oli käsittelyssä esitys, jossa siviilipuolen salassapitovelvollisille lääkintäpuolen viranomaisille annettaisiin oikeus antaa varusmiehiä koskevia tietoja varusmiespuolen tai armeijan puolen vaitiolovelvollisille terveydenhuollon viranomaisille. Hallitus esitti, että varusmiespalvelusta suorittavasta henkilöstä voitaisiin antaa sellaisia tietoja, jotka ovat tarpeen. Siis hänen terveydestään voitaisiin antaa sellaisia tietoja, luottamuksellisia salassa pidettäviä tietoja, jotka ovat tarpeen tämän varusmiespalveluksen järjestämistä varten. Ymmärtäisin niin, että jos varusmiehellä on ollut esimerkiksi mielenterveysongelmia, niin nämä on hyvä tietää, kun mietitään, että pannaanko hänet kovat piipussa yksin jonnekin vartioimaan esimerkiksi. Perustuslakivaliokunta totesi täysin yksimielisesti, että laki on vastoin perustuslaki. Lääkäri ei voi antaa toiselle lääkärille, vaikka molemmat ovat vaitiolovelvollisia, tietoja, jotka ovat tarpeen tämän varusmiehen palvelusjärjestelmässä. Laki piti kirjoittaa, ja se kirjoitettiin niin, että voidaan antaa vain sellaisia tietoja, jotka ovat välttämättömiä tämän palvelusjärjestelmässä. Minun mielestäni tämä on loistava esimerkki liian tiukasta tulkintalinjasta. Ja olen täysin vakuuttunut siitä, että esimerkiksi sosiaaliviranomaisten ja poliisiviranomaisten väliseen tiedonkulkuun ja sosiaaliviranomaisten keskinäiseen tiedonkulkuun saattaa liittyä tiukkoja yksityisyyden suojaa suojelevia pykäliä, jotka pyrkivät ottamaan huomioon nämä perustuslakivaliokunnan tiukat tulkintalinjaukset. Ja tässä tahtoo käydä niin, että kun yhtä oikeushyvää suojellaan, eli yksityisyyden suojaa ja tietosuojaa, niin toinen oikeushyvä potilaan tai hänen lähiomaisen tai asiakkaan tai hänen lähiomaisen henki ja terveys jää vähemmälle suojelulle. Eli vetoan edelleen perustuslakivaliokuntaan, että se lieventäisi tulkintalinjojaan näissä yksityisyyden suojan tapauksissa. En tiedä,
onko perustuslakivaliokunnan tulkintalinja tässä asiassa ollut liian tiukka. Mutta sen tiedän, että tässäkin asiassa perustuslakivaliokunta on kuunnellut, aivan kuten edustaja Kataja täällä kertoi, näitä valtiosäännön asiantuntijoita ja jättänyt aika vähälle sopimusoikeuden asiantuntijoiden, joita toisin kuin edustaja Kataja muisteli minun muistaakseni yhtä sellaista, eli professori Halilaa kyllä kuultiin valiokunnassa, niin jättänyt vähemmälle heidän esittämät näkökulmat. Ja tämä perustuslakivaliokunnan asiantuntijisto, että se sanottaisi, muutama yhden käden sormin laskettava valtiosääntöoikeuden professoriporukka muodostaa meidän yhteiskunnassa tänä päivänä sellaisen valtiosääntöpapiston, joka tiukasti valvoo oikean uskon noudattamista ja soveltamista. Ja perustuslakivaliokunta luonnollisesti antaa näille 2-3 professorille suuren arvon päättäessään lakien perustuslain mukaisuudesta. Toivon väljempää tulkintaa. Lopuksi, herra puhemies, en malta olla esimerkkinä siitä, että perustuslakivaliokunnan tulkintoja saa ja pitääkin tarvittaessa voida arvostella. En malta olla mainitsematta sitä, myös viime vaalikauden perustuslakivaliokunnan ratkaisua, että perustuslakivaliokunta katsoi perustuslain vastaiseksi sellaisen tupakkalainsäädäntöön esitetyn kiellon, jolla olisi kielletty autossa tupakoimista, jos siellä on lapsia esimerkiksi vauvoja. Ja perustuslakivaliokunnan mielestä on siis perustuslainen oikeus tupakoida autossaan ja puhaltaa savuja päin tämän pienen sylivauvan kasvoja ja hänen pieniä keuhkoja, joiden näin ollen pitää saada myös osansa tästä tupakan savusta. Eli tämä myös esimerkkinä perustuslakivaliokunnan viime kauden tulkinnoista. Summa summarum, sen tulkintoja voi ja pitää voida arvioida kriittisestikin. Edustaja Kataja. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz osui naulan kantaan. Kyllä tosiasia on, että nämä perustuslakiprofeetat ovat muodostuneet jarrun terveen maalaisjärjen ja oikeuden ja kohtuuden seuraamiselle tietyissä kysymyksissä, kuten tässä tupakoinnin kieltämisessä autossa, mutta yhtä näillä autoista puheen ollen siinä, että miten auton pysäköintiä ja sen valvontaa voidaan käsitellä suomalaisessa oikeusjärjestelmässä. Ei todellakaan voi olla niin, että oikeus pysäköidä väärin on Suomessa perustuslaillinen oikeus. Arvoisa puhemies, toivon todella, että jatkossa, kun perustuslakivaliokunta tekee linjauksia tämän kaltaisista esityksistä, niin entistä enemmän tultaisiin ulos sieltä lakikirjan välistä ja katsottaisiin ympäröivää muuttunuttakin maailmassa. Tosiasia kuitenkin on se, että pysäköinninvalvonnankaan resurssit eivät joka paikkaan riitä. Ongelmia on, vaaratilanteita syntyy ja jonkun toivoisin tämänkin valvonta olisi suoritettu. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, tämän nimenomaisen asian osalta niin haluan minäkin yhtyä tähän edustaja Katajan pohdiskeluun, jossa hän aikaisemmin pohti näiden eri näkökulmien painoarvoa. On olemassa valtiosääntö, julkisen vallan käyttöä koskeva näkökulma, mutta tässä asiassa on olemassa toinen sopimusoikeutta koskeva näkökulma. Ja perustuslakivaliokunnassa todellakin muistelen näin, kuultiin siviilioikeuden professori Heikki Halilaa, joka tarkasteli tätä asiaa sopimuskonstruktion kautta, eikä nähnyt tässä perustuslaista ongelmaa. Sen sijaan valtiosääntöasiantuntijat, jotka tarkastelivat asiaa nimenomaan julkisen vallan käytön kannalta, näkivät ongelmaa. Tämä sama keskustelu osin koskee Euroopan ihmisoikeustuomioistuinta, sivun nimen sanan. Olemme nähneet keskustelua, jossa Euroopan ihmisoikeustuomioistuinta on moitittu juuri siitä, että se ratkaisemissaan tapauksissa käsittelee asiaa nimenomaan ihmisoikeusnäkökulmasta ja muut oikeusalat ja oikeushyveet jäävät vähemmälle
kiinnittää huomiota. Herra puhemies, haluan lopuksi sanoa, että kun perustuslakivaliokunta vetää erittäin tiukkaa tulkintalinjaa, esimerkiksi tämän julkisen vallan käytöstä uskalla väittää, että jos tässä asiassa omaksuttu tulkintalinja sovelletaan jatkossa meidän työeläkejärjestelmään, niin luulenpa, että olisimme uusien ongelmien edessä. Niin haluan lopuksi sanoa, että kun perustuslakivaliokunta vetää erittäin tiukkaa tulkintalinjaa, niin kenen oikeuksia se rajoittaa? Se rajoittaa eduskunnan oikeuksia. Kansa valitsi 200 kansanedustajaa päättämään laista. Kansanedustajat haluaisivat päättää esimerkiksi, että jos vauvoja on autossa, niin siellä ei saa tupakoida. Niin perustuslakivaliokunta kuultua näitä omia profeettojaan tulee sanomaan, että kansanedustajat eivät saa tällaista lakia säätää. Kyse on siis kansanedustajien vallan rajoittamisesta. Edustaja Kataja. Arvoisa puhemies, todellakin on niin, että myös Alilaa kuultiin perustuslakivaliokunnassa viime vaalikaudella, mutta siellä kuultiin myös uutta valtiosääntöoikeuteen ja julkisoikeuteen perehtynyttä asiantuntijaa. Ja ehkä tämän määrän perusteella sitten on päädytty sille kannalle, mille perustuslakivaliokunta lopulta päätyy. Ja on kantansa muodostanut. Mutta kun tässä väkisinkin herätettiin kysymys siitä, että tarvittaisiko Suomen perustuslaki tuomioistuin jälkikäteen pohtimaan lakien perustuslaillisuutta, niin meillä ei Suomessa sellaista tarvitse. Meillä on korkein oikeus, joka tulkitsee kaikki suomalaiset lait. Myös perustuslait, yksittäiset tilanteet sovitetaan siihen lakikeikkoon, joka meillä on olemassa, ja perustuslait ovat osa tätäkin. Ja kun korkein oikeus on ottanut kantaa tähän pysäköintiä koskevaan kysymykseen sopimusoikeudellisesta näkökulmasta, ja siellä ei ole suoritettu määrääänestystä, huutoäänestystä sen perusteella, että kuka ottaa huomioon oikeusjärjestyksen kokonaisuuden, kuka on julkisoikeuden professori, vaan korkeimman oikeuden tehtävä on ottaa huomioon koko suomalainen oikeusjärjestelmä. Ja kun näin on tehty tämä punninta, niin on todettu, että sopimus voi syntyä myös tällä tavalla pysäköinnillä auton merkityllä alueelle, ja siitä voi tulla myös sopimussakkoseuraus. Otetaan tähän väliin ministeri Henriksen puheenvuoro. Puhemies. Ja noin 5 minuuttia varmaan riittävää. Juu, riittää varmasti. Olen käyttänyt jo pari puheenvuoroa ja tässä on nyt vielä kolmas. Edustaja Niikko ehti jo lähteä. Hän kysyi tästä pysäköinnin valvonnasta varsinkin kiinteistöyhtiöiden näkökulmasta. Ja tällä tavalla tämä laki nyt selkeyttää sen tilanteen, että kiinteistöyhtiö, jos kunta ei siellä yhtiön pihalla huolehdi pysäköinnin valvonnasta, niin kuin yhtiö on saatava edellyttää, niin yhtiö voi sitten ottaa yhteyttä ja kiinteistönomistajan ominaisuudessa voi pyytää apua yksityiseltä ja kunnan on sitten myös suostuttava tähän. Voidaan tietysti katsoa, että tämä on monimutkainen järjestelmä, mutta nyt takaisin taas tähän lähtökohtaan. Kun tätä lakia on lähdetty muokkaamaan ja miettimään, niin tietysti oikeusministeriössä ollaan luettu perustuslakivaliokunnan kannanottoja ja on lähdetty siitä, että sen pohjalta tämä esitys tehdään. Ja edelleenkin on tilanne se, että perustuslakivaliokunta on katsonut, että pysäköinnin valvonnassa varsinkin pysäköintivirhemaksun määräämisessä on kyse merkittävän julkisen vallan käytöstä, ja siitä on kyse. Ja sen takia, niin olkoon sitten mitä mieltä tahansa tästä sopimusoikeudellisesta puolesta, niin kuitenkin tilanne on se, että perustuslakivaliokunta on katsonut, että tässä on kyseessä juuri merkittävästä julkisen vallan käytöstä, ja sen takia niin tämä toiminta, mikä yksityiset harjoittavat, niin
ei voi olla muuta kuin viranomaisia avustavaa ja täydentävää. Ja itse uskon, että tämä nyt selkeyttää tämän oikeustilanteen, siihen me pyrimme. Ja se on jokaisen suomalaisen intressissä, että tietää, että mitkä säännöt ovat nyt tänä päivänä ne voimassa olevat. Mihin saa pysäköidä, mihin ei saa ja mitä siitä seuraa ja kuka saa määrätä ne maksut. Tähän pyritään ja toivon, että tästä se tie löytyy. Jos eduskunta löytää paremman tien, niin olen myös suostuvainen harkitsemaan sitä, jos sellaisia esityksiä tehdään, jotka myös täyttävät kaikki nämä muut reunaehdot. Edustaja Piirainen. Puheenjohtaja. Anteeksi, puhemies. Lähinnä mietin sen siltä kannalta, mitä se silloin oli, keskustelu oli perustuslakivaliokunnassa. Eli kun liittyy julkisen vallan käyttö ja on kysymys rangaistuksesta, niin silloin se tehdään viranomaistoimintana ja tehdään virkavastuulla. Mutta kun tässä on sitten tämä toinen, että tämä on sopimusoikeuden kysymys, niin tämä nyt jää sitten ratkaistavaksi, kumpi tässä on oikeassa. On korkea oikeus vai perustuslakivaliokunta. Ja eduskunta tämän sitten ratkaisee loppujen lopuksi. Mutta tämä on mielenkiintoinen prosessi kaiken kaikkiaan, miten meillä on perustuslaki kirjoitettu. Onneksi ei ole samalla niin kuin Brasiliassa, että siellä on pistetty apteekitkin, että montako pitää olla korttelissa apteekkiä. Tämä olisi sitten vähän vaikeampi kuin, että tämä nyt menee aika helposti loppujen lopuksi olevan näin. Ja tällä tästä se liittyy. Kiitos. Edustaja Kärnä. Puhemies. Kun lähdettiin tähän ideologiseen keskusteluun korkeamman oikeuden ja perustuslakivaliokunnan rooleista ja rooteleista, niin kyllähän tässä nyt pikkusen tämän viimehetkisen keskustelun aikana on hävinnyt se ajatus, joka tässä kaiken kaikkiaan on, että tämä ongelma saadaan ratkaistua. Ja mun mielestä tällä lakiesityksellä tämä saadaan ratkaistua. Tulee siihen vähän byrokratiaa, mutta kyllä se näin pitää olla, että jos ihmisille määrätään rangaistussakko, niin kyllähän se nyt näin on, että kyllä se julkisen vallan asia on valvoa sitä ja pitää sen julkisen vallan näpit siellä pelissä, että siellä ei tosiaan ne kaikki mahdolliset rumat kukat sitten saa kukkia. Edustaja Mäki. Puhemies, tässä kyseessä olevan lain osalta todellakin on tärkeintä, että nykytila saadaan selkeys. Ja mielestäni tämä sopimusoikeudellinen näkökulma tässä on tärkeä ja jollain tavalla mielestäni kuvaa sitä yhteiskunnan moraalia ja sitä käsitystä, joka meillä on tästä yhteiskunnasta, miten asiat täällä toimivat. Mutta se kritiikki, jota tässä keskustelussa nyt on tullut perustuslakivaliokunnan toimintaan, niihin asiantuntijoihin, joita perustuslakivaliokunta kuulee, tai mahdollista politisoitumista kohtaan, tai sitä kohtaan, mikä on oikea taho perustuslailliseen tulkintaan ylipäätään Suomessa, onko se korkein oikeus perustuslakivaliokunta, vaikka pitäisikö meillä olla perustuslakituomioistuin, niin tämä keskustelu on varmasti hyvä käynnistää, ja sitä on aika ajoin syytä Suomessakin käydä. Tosin ei varmasti juuri tämän lain yhteydessä, mutta ylipäätään toivon, että keskustelu tästä jatkaa. Edustaja Kärnä. Niin, arvoisa puhemies, edustaja Kärnä tarttui sanaan sakko. Sana sakko voi olla myös sopimusoikeudellinen seuraus, sopimussakko. Eikä sen perintään tähän mennessä ole tarvittu kunnallisia toimijoita sähkösopimuksessa. Sopimussakkoa ei peri sähköpirkko tai kiinteistövälityssopimuksessa, ei peri asuntokirkko tai edes Kaisa, vaan kyse on yksinkertaisesta sopimusoikeudellisesta seuraamuksesta, joka sitten tuomioistuimessa vahvistetaan. On varmasti niin, että sana sakko hämää helposti käsittämään tämän sopimusoikeudellisen seuraamuksen joksikin nimenomaan viranomaistoiminnaksi, mutta se on aivan yksinkertainen, arkipäiväinen sopimusoikeudellinen seuraus. Keskustelu on päättynyt. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytään ja asia lähetetään lakivaliokuntaan, jolle perustuslakivaliokunnan ja hallintovaliokunnan annettava lausunto. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään työelämä- ja tasa-arvovaliokuntaan. Keskustelu.